Hei! Tällä kertaa selvitetään, mitä oikeastaan on viljelty liha eli cultured meat. Idea viljelystä lihasta esiintyi ensimmäisen kerran jo 1950-luvulla, mutta todelliseksi se tuli vasta viime vuosikymmenen alkupuolella. Ja ensimmäiset kuluttajatuotteet myytiin viime vuonna joulukuussa Singaporessa. Viljelty liha on yksinkertaistettuna soluviljelyn avulla kasvatettua lihaa, jossa hyödynnetään solujen uusiutumiskykyä. Lihan lähde tai lähtökohta kasvatukselle on oikean eläimen kantasolu, esimerkiksi vasikansolu. Solut vaativat kasvualustan tai väliaineen ja siihen on saatavilla valmiita vaihtoehtoja markkinoilla. Väliaineista solu saa tarvittavat hiilihydraatit, rasvat, proteiinit ja suolat. Ja kun solukko kuluttaa riittävän määrän, se jakautuu ja alkaa kasvaa eksponentiaalisesti. Kasvualustoja voidaan täydentää lisäkasvun saamiseksi muilla aineilla, esimerkiksi erikoisproteiineilla tai steroideilla. Se, millaiseksi tai minkä näköiseksi liha kasvaa, riippuu solulähteestä sekä siitä, millaista muottia solurakenteelle käytetään. Se, onko se muoto sitten lihapulla tai pihvi tai lihas tai joku jauhelihan nauhamuoto, se on ilmeisesti valittavissa. Ja sitten vaan odotellaan. Helsingin yliopistossa tehdyn tutkimuksen mukaan lihantuotannon kasvihuonekaasut vähenisivät viljelyn avulla jopa 78–96%. Ennakkotietojen mukaan viljelyn lihan tuotteita olisi tulossa maailmalla markkinoille jopa useilta valmistajilta tämän ja ensi vuoden aikana. Lähimmät Hollannissa, Belgiassa ja Espanjassa. Japanissa ilmeisesti kasvatetaan lihaa ihan jo kotioloissa ja uskotaan sen olevan ruoan tulevaisuutta. Lisää tiedettä ja mullistuksia löydät muista videoistamme. Palataan taas.